Hyvää huomenta. Nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka sunnuntai tähän samaan aikaan 8.30. Ja näitä ohjelmia voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Rukoillaan aluksi vielä. Kiitos Herra Jeesus, että näet jokaisen kuulijan ja johdatat ihmisiä kuuntelemaan internetin kauttakin Herra näitä. Ja vaikuta Herra niin nyt, että siellä jokainen, joka vaan huokaa sinun puoleesi, saisi kokea avun Herra. Siellä on paljon näitä, jotka ovat herätyksen tilassa ja sinä olet vaikuttanut heidän sydämensä, aloittanut työsi heidän sydämensä. Kiitos, että viet loppuun sen työn niin, että he eivät paadu ja jää sinne herätyksen tilaa ja paadu, vaan ne tulevat uudisen syntymisen saakka Herra. Anna sinun läsnäolosi ja vastaa kaikkiin pyyntöihin. Siellä on paljon sairauksia ja monennäköisiä ongelmia on. Perheessä on monennäköisiä ongelmia, Herra, ja muutenkaan on yksinäisyyttä ja monennäköisiä ongelmia. Kiitos, että ilmestyt tässä väkevällä tavalla ja vastaat kaikkiin huokauksiin, mitä siellä huokataan. Ja Herra, sairauksia on paljon. Sinä olet, Herra, kantanut meidän sairautemme. Minä saan sinun sanaa, pyhän sanasi, vedote julista täydellistä parantumista. Jo tämän puheen aikana, Herra, moni saa kokea terveyden. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä olet muuttumaton. Sama ennen tänään iankaikkisesti. Kiitos, Jeesus. Aamen. Nyt luen tuo yksi Mooses sitten ja 3.15. Ja minä panen vainon sinun ja vaimon välille ja sinun siemeneesi ja hänen siemenensä välille. Se on polkua rikki sinun pääsi ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Ja tämähän sitten, kun ensimmäiset ihmiset lankesi siihen syntiin, niin siitähän tuli tuo, että koko ihmiskunta lankesi, ja silloin se tuo sovittajan piti tulla ihmiskunnan ulkopuolelta, ja Jeesus Kristus tuli sieltä isän tyköön, ja hän sovitti jokaisen, joka tänäänkin päivänä kääntyy tämän nimen puoleen, niin saa kokea tämän, että niin kuin Jumala sillä Raamatus jo tässä, niin kuin ihan alkulehdillä siellä jo ensimmäinen Mooseksen kirjasta jo puhuu siinä, että tuli vaino sitten tuon käärmeen ja siemenen, eli saatanan ja Aadamien Eeman siemenen välillä, ja se on yksikössä tuo siemen, eli Jeesuksen Kristuksen välillä, ja sitten siellä ristillä se on aikojen lopussa polkeva rikki käärmeen pään, ja niin siinä sitten tapahtui tuolla ristillä, ja sitten 1 Mooses 22.17, minä runsaasti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläistäsi luvun paljuksi kuin taivaan tähdet ja hiekka, joka on meren rannalla, ja sinun jälkeläisesi valtavat vihollistensa portit, ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki kansakunnat maan päällä, sen tänne, että olit minun äänelleni kuulijainen. Ja tässä on taas tämä sitten Abrahamille annettu siunaus, ja se on kaikille ihmisille maan päällä sitten, mutta niille, jotka ottavat sen vastaan, niin saavat tämän Jumalan siunauksen ja armon, vaan tämän nimen kautta, niin Raamattu sanoo, että meille ei ole muuta nimeä annettu taivaan kanne alla kuin Jeesus Kristus, jossa me voimme pelastua, ja vain tämän nimen kautta me pääsemme taivaaseen, ja sekään ei sitten vielä riitä, että usko näihin asioihin, kyllä Raamattu sanoo, että riivaajatkin uskovat ja vapisivat, vaan se pitää olla syvällisempi, se pitää tapahtua sydämessä. Se pitää uudessa syntyminen tapahtua, ja näitäkin on paljon tänäkin päivänä ihan papistojen keskuudessa. Heidän puheestaan näkee, että he eivät ole uudessa syntyneet, kokeneet tätä, ja heillä on vaan tuo harrastus, ja sen tänne on kirkkohistoria täynnä sellaisia ristinuskon nimellä toimivien henkilöiden tekoja, jotka ovat ihan täysin paholaisen tekoja, että se nimikristillisyys ei vielä pelasta eikä vie taivaan, se ei, vaan se pitää uudisyntyä, ja niin kuin Jeesus sanoi, hän kolkuttaa sillä sydämen ovella joka avan, ja hän tulee sinne sydämeen asumaan, ja nyt tämänkin puheen kautta niin moni haluaa ilmestyä sinun elämääsi, uudisyntää sinut elämään toivoon, ja silloin tietää, mihinkä on menossa kuoleman jälkeen. Ja taas tämä sinun siemenessä, se on taas tuo siemenessä yksikössä, se on punaisena lankana tuo siemen, eli Jeesus Kristus, ja siinä tulee siunatuksi kaikki kansakunnat, se on kaikille julistetaan, se on tarkoitettu tuo siunaus kaikille ihmisille maan päällä, mutta se tulee vain niille, jotka ottavat sen vastaan sitten ihan Galatalaiselle 3.16, mutta nyt lausuttiin lupaukset Abrahamille ja hänen siemenelleen. Hän ei sano ja siemenille ikään kuin monesta, vaan ikään kuin yhdestä, ja sinun siemenellesi, joka on Kristus, ja Uusi testamentti sitten todistaa siinä, se on uusi testamentti ja on se vanha täyttymys sitten. Ja luetaan sitten salmeista vähän noita sitten, mitä siellä puhutaan tästä sitten Jeesuksesta Kristuksesta sitten. Ja psalmi 81.17, mutta kansansa hän ruokkisi parhaalla nisulla. Minä ravitsen sinua hunajalla kalliosta
ja tuo kallio on sitten Jeesus Kristus sitten, ja sitten 1 korinttolaiset 10.3, ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa, sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Ja tämänkin päivänä sitten, kun me elämme, niin meidän elämä pitäisi perustua tuolle Kristuskalliolle, silloin se kestää, ja silloin vain se, joka on perustanut elämänsä tälle Kristuskalliolle, se pääsee perille taivaaseen saakka sitten, ja silloin se ei ole sitä luulu-uskoa, vaan se, silloin se on Jumalan sanalle perustettu, ja se on viimeisenä multiin päällä sitten, ja niin kuin siellä sitten Jeesus kysyi niiltä, että kenenkä te sanotte ihmisen pojan olevan siellä, ja siellä sitten ehdoteltiin kaiken näköisiä, että se jää se rohetta ja näitä, mutta sitten se Pietari siellä sanoi, että se on Kristus, elävä Jumalan poika siellä, niin Jeesus, tälle kalliolle minä rakennan seurakuntaa niin, ja se on valtava kokea sen, että kun elämä laittaa tähän, niin kokee tämän uudisyntymisen, niin silloin tietää, että milloin tahansa tätä lähdetään, niin on varmuus sydämessä, pyhähenkin kaiken aikaa todistaa, että on niin kuin Jumalasta syntynyt, pyhähenki on uudessa synnyttänyt ja tietää, minnekä on matkalla kuoleman jälkeen, taivasta on tullut kotiin, ja silloin tämä kaikki tämä korska täällä, mitä tällä maailmassa on, niin se on vaan menettää merkityksensä, mitä tämä muutamat vuodet, vuosikymmenet, mitä me elämme täällä, merkitsee sillä, kun alkaa iankaikkisuus, niin missä me sen vietämme, niin se pitäisi varmistaa tämän elämän aikana, ja se varmistetaan vain tämän nimen kautta, tämän välimiehen kautta me voidaan päästä taivaaseen. Ja psalmi 88, Jumala Sebaot, saata meidät entisellemme, valista kasvosi, niin me autetuksi tulemme. Sinä siirsit viinipuun Egyptistä, sinä karkoitit pakanat ja istutit sen, sinä raivasit sille sijaan ja se juurtui ja täytti maa. Ja tässä niin kun sit eletään tämmöistä aikaa, niin kun puhutaan tuosta sitten, ja siellä puhutaan Raamatussa näistä asioista sitten, että mitenkä tuo, kun Jeesus syntyi sitten, niin siellä sitten tämä Herodes halusi surmatakin sen, mutta Jumala sitten enkeli kautta sitten toimi niin, että ne lähtivät sinne Egyptiin, ja tässä puhutaan, ja Jeesus Kristus antoi viinipuu, ja siellä sanotaan, että minä olen viinipuu, ja te olette oksat, että meidän pitää se sitten elää sillä tavalla, ja siitä viinipuusta me saamme kaiken, niin kuin siellä Raamattu sanoi myöskin, että ilman häntä me emme voi mitään tehdä, ja siitä tulee meille voima, me ei tarvitse omansa voimansa yrittääkään, ja eikä pystykään, vaan tässä voimassa, pyhänenkin voimassa me voidaan tehdä, ja me olemme täällä valon ja suolana vielä tämän lopun aikana, tämä aika pimenee kaiken aika, ja katsotaan vaan noita, mitä tulee tänäkin päivänä, noita medioissa, noita uutisia kaikkia, niin se on aivan kuin siellä, mitä Raamattu ennustaa näillä lopun ajoista, että kaikki pimenee ja tulee aika, jolloin kukaan ei voi enää tätä evankeliumityötäkään tehdä, ja sulkeutuu nämä kaikki, mutta vielä saadaan julistaa evankeliumia, ja vielä Jumala kutsuu tulemaan taivaaseen, mutta Raamattu varoittaa sitten, että sitten kun pakanotten täysin luku on sisälle tullut, niin sitten on ihmiset huutaa, mutta silloin se on myöhäistä. Morsian seurakunta otetaan ylös, ja Jumala haluaa myöskin, pyhä henki on tullut valmistamaan tätä morsianta, että puhdistaa myöskin, antaa tuon puhdistuksen mennä ja herätyksen mennä kaikkialla eteenpäin, että ei eletä kahta tietä ja sillä tavalla antaa saatanan pettää itseämme. Jumala haluaa, että mahdollisimman moni saisi kokea pelastuksen, ja katetojen saakka Jumala halajaa sitä henkeä, jonka on ihmisen antanut, ja ei tarvitse elää siellä tappio mielialalla, vaan Jumala, kun on meidän sydämissämme, niin me elämme voitto saatossa Jeesuksessa Kristuksessa, ja me luetaan Matteus 2.12. Ja Jumala kiesi heitä unessa Herodeksen tyköä palaamasta, ja he menivät toista tietä takaisin oman maahansa. Mutta kun he olivat menneet, niin katso, Herran enkeli ilmestyi Joosefille unessa ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin, ja ole siellä siihen asti, kun minä sinulle sanon, sillä Herodes on etsivä lasta surmataksensa hänet. Niin hän nousi, otti ylä lapsen ja hänen äitinsä ja palasi Egyptiin, ja hän oli siellä Herodeksen kuolemaan asti, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profetan kautta, joka sanoi, Egyptistä minä kutsuin poikani. Ja se aina sitten tulee tuota uudessa testamentti, niin se uudessa testamentti on se vanhan täyttymys, ja siellä sanotaankin, että se Israelin vaellus siellä erämaassa, se on varoittavana esimerkkinä, myöskin rohkaisemana esimerkkinä siitä, että mitenkä me niin siitä, tuleeko siitä siunaus vaiko kirous sitten, ja tässä on sitten tapahtuu, että Jumala ennustaa etukäteen jo sanoo siellä sitten, ja
salmeissa jo sitten ja se toteutuu sitten tässä sitten. Ja Johannes 15.4. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään. Ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellei te pysy minussa. Minä olen viinipuu ja te olette oksat, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa. Ja hän kuivettuu ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palaavat. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Ja tuo hedelmä tulee sitten sitä tarkoittaa tuottaa, vaan kantaa sitä hedelmää. Ja mikä tulee tuosta viinipuusta, Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja tässäkin taas sitten, Raamatun puhuu monessa eri sitten kirjassa tästä sitten, että meidän pitäisi pysyä tuossa Jeesuksen ja Kristuksessa tuossa viinipuussa, niin silloin me kannamme hedelmää sitten ja ihan kaikkiseen elämään sitten. Ja luetaan noita psalmeista lisää sitten, siellä paljon David ravetallisesti sitten julistaa tätä, mitä pyhänkäinen kautta se antaa sitten. Psalmi 89 ja 25. Minun uskollisuuteni ja armini on hänen kansansa ja minun nimessäni kohoaa hänen sarvinsa. Minä asetan hänet kätensä vallitsemaan merta ja virtoja hänen oikea kätensä. Hän kutsuu minua. Sinä olet minun isäni. Sinä minun Jumalani ja pelastukseni kallio. Ja minä asetan hänet esikoiseksi, maan kuninkaasta korkeimmaksi. Minä säilytän armoni hänelle iankaikkisesti ja sinun liittosi hänen kansansa on lujaa. Minä annan hänen jälkeläistensä säilyä iäti ja hänen valtaistuminsa niin kauan kuin taivaat pysyvät. Ja tässä puhutaan Jeesuksesta, Kristuksesta. Sitten hän hallitsee valtoja ja merta ja tulee tuo tuhatvuotinen valtakunta, hän hallitsee silloin. Ja tämä valtakunta, minkä Jeesus Kristus toi, se on ihan kaikkinen valtakunta. Ja jotka sitten ottavat sen vastaan, niin ne kokevat tämän, että kun me kuolemme, me emme sitten kuole, vaan me siirrymme toiseen olomuotoon sitten. Ja silloin me säilymme iäti. Että se pitäisi varmistaa, missä me sen vietämme sitten. Ja se on mahdollista vain tämän yhden nimen kautta. Ja se, että hän tulee sydämme ja me uudesti synnymme Jumalan lapseksi. Meistä tulee myöskin perillisiä, Jeesuksen Kristuksen kanssa perillisiä, ja se on niin valtava tuota. Hän esikoinen Jeesus Kristus ja on sitten se, jonka kautta me voidaan sitten saada tämä iankaikkinen elämä. Näin sitten luotan Kolossalaisen 1.17. Hän on ennen kaikkea, ja hänessä pysyy kaikki voimassa, ja hän on ruumi, se on seurakunnan pää. Hän, joka on alku, esikoinen, kuolleista nousijoiden joukossa, että hän olisi kaikessa ensimmäinen, sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi. Hänessä oli jumalaisuuden täyteys sitten, ja Jumala tuli lihaksi asuminen keskellämme, ja sovittimena syntimme, ja vaan sen, tätä kautta me voidaan kokea sitten että Jumalan armo sitten, ja uuni syntyminen, ja tulla Jumalan lapseksi. Hän kutsuu kaikkia tulemaan tähän Jumalan armoon, ja siellä on paljon muitakin uskontoja, joissa on sitten väärin tämä ymmärretty ja väärin otettu vastaan sitten, ja selitetään Jeesus joksikin hyväksi opettajaksi ja muuta, mutta se ei vielä riitä, vaan meidän pitää tunnustaa hänet siksi, miksi Raamattu ja vanhassa testamentissa sanoo, että Immanuel Jumala meidän kanssamme, ja hänen nimensäkin on siinä, sanotaan jo, ja ennustetaan näissä rohetiossa sitten, että näin tulee käymään aikojen lopussa. Se kävi sitten näin, ja nyt meillä on sitten armo Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja toinen Pietari 1.10. Pyrkikää sentään ne veljet sitä ennemmin tekemään kutsumisenne ja valitsemisenne lujaksi, sillä jos sen teette, ette koskaan lankea. Sillä näin teille runsaan määrin tarjotaan pääsy meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen iankaikkiseen valtakuntaan. Ja se on iankaikkinen valtakunta. Ja aina se Raamattu puhuu tuossa. Jeesus Kristus on punaisena lankana se vanhassa ja uudessakin testamentissa. Ja uusi testamentti juuri sitten on se, että se täydellisesti tulee sitten siinä. Ja Jeesuksen Kristuksen kautta sillä. Ja tätä kautta vaan Jumala meitä armahtaa. Ja hän on se vapahtajamme sitten. Ja pitäisi sitten tuo kutsuminen tehdä vahvaksi ja kilvoitella tämä aika, mikä meillä vielä on täällä ajassa sitten. Ja luetaan sitten psalmi 91.9. Sillä sinä, Herra, olet minun turvani, korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinun onnettomuus, eikä vitsaus lähesty sinun majaasi.
sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi, eikä antavat sinua käsillänsä, että jalkasi kiven loukkaisi. Sinä kuljet leijunan ja kyykärmen ylitse, sinä tallat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Ja mehän luetaan Raamatussa sitten, että kun Jeesus sitten aloitti toimintansa, niin siinähän sitten ensin lähti sitten sinne erämaahan, sitten henki kuljetti sitä, ja sitten sillä hän paastosi 40 päivää, ja saatana yritti kiosta häntä, ja sitten hän otti, saatanakin otti Raamatun, ja tänäkin päivänä se tekeytiin valkoinen enkeliksi, ja siellä on monennäköisiä erilaisia oppeja, mutta jotka eivät perustu tähän juuri, että Jeesus Kristus ei ole se perusta, vaan siellä on kaikkia muuta sitten. Ja se otti tämän juuri, että jalkaisi kiven loukkaansa, sitten hän kantavat sinua käsillänsä. Mutta se unohti tuon lopun sitten tuon 13, ja että sinä kuljet leijunan ja kyykärmeiden ylitse, sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikärmettä, eli Jeesus Kristus tallaa sitä saatanallisia voimia, ja hän sitten sai sitten murskasi tuon käärmeenpään, ja Jumala sai riemuvoiton tuolla ristillä Jeesuksen Kristuksen kautta, ja siitä sitten puhutaan noista Luukas 4.9 myöskin, tuossa mitä Salme jo etukäteen ennusti sieltä, että Luukas 4.9, niin hän vei hänet Jerusalemiin ja asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittä nyt tästä alas, sillä kirjoitettu on, hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he varjelevat sinua, en kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaisi kiven loukkaisi. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sanottu on, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Ja kun oli kaiken kiusattamansa kiusannut, poistui perkele hänen luotansa ajaksi. Ja Jeesus palasi hengen voimansa Galileaan, ja sanoma hänestä levisi kaikkien ympärillä oleviin seutuihin. Ja hän opetti hänen synagogissaan, ja kaikki ylistivät häntä. Ja se on voitettu voima juuri tässä sitten, ja se tiesi tuo ja se yritti sitten mennä sinne Jeesukselle sanomaan tuota, kun Jeesus tuli lihaksi ja oli sillä tavalla alennut pikkasen. Kyllä hän oli sitten täydellinen Jumala, täydellinen ihminen, mutta Jeesus sitten vetosi tuohon, että älä kiusa Herra sinut Jumalaa, sen sitten Jumala annota sinun pitää palvelemaan, sillä se yritti muutenkin muissakin kohdin sitä kiustaa, ja sen piti palvella, ja palvelee tänäkin päivänä, jos sinun elämässä on ongelmia, mitä laatua tahansa, ja sitten sinä käännyt tämän nimen puoleen, niin vaan tässä nimessä voidaan kokea tänäkin päivänä, että siinä on voima yli pimeyden valto, ja mitään muuta nimeä ne eivät kunnioita, eivätkä pelkä, ja missään muussa nimessä ei vapauteta riivattuja ihmisiä, niitä on tänäkin päivänä hyvinkin paljon, ja koska kaikki ovet ovat auenneet. Raamattu tuostakin varoittaa sitten tämän lopun aikana, sillä nuo syvyyden kaivot avataan ja siis riivaan ja tulee tuo maanperi täyteen, mutta uskot otetaan pois tänne, tulee tuo vihan aika, jos sinä haluat elää onnellista elämää, jota ajassa voi elää taivallisissa, kokea sitä, että Raamatun lupaukset toteutuvat jo täällä ajassa, me saadaan kokea sitä, mitä Jumala lupaa, niin hän on voimallinen myöskin toteuttamaan sen, ja jotka todella puhtalla sydämellä vaeltavat Jumalan edessä, niin se on valtavaa kokea sitä. Kun Jumalan sydämessä ja kun rukoilee, niin se ei ole yksipuolista, vaan hän vastaa ja se on keskustelua. Silloin me olemme Jumalan lapsia Jeesuksen Kristuksen kautta. Jumala näkee meidät puhtaina, vaikka me olemme heikkoja ihmisiä ja meistä on tullut Jumalan lapsia, niin kuitenkin Jumala katsoo meitä tämä sovittaja Jeesuksen Kristuksen kautta. Me saadaan kokea sen Jumalan armo päivittäin tällä ajassa ja sitten me odotamme sitä sitten vapautusta tuonne taivaaseen. Silloin kun me täältä erkanemme, niin se on valtava hetki silloin, ja silloin tämä usko muuttuu näkemiseen, ja silloin saadaan kokea sitä, että kun ollaan kiloteltu ja ruvettu Jumalan lupauksia tältä Raamatusta, niin silloin se muuttuu näkemiseen. Me nähdään Jeesus Kristus sitten kasvosta kasvoihin, ja me muuttuu, me saamme toisenlaisen ylösnousemusruumiin, ja siellä sitten myöskin varoitetaan siitä, että ne, jotka sitten hylkäävät tämän Jumalan kutsun, niin miten siinä käy sitten, ja Lasarus tarinassa siinä, ja tuo rikas mies Lasarus, ja se rakas Lasarus sitten, kun ne eli siellä, niin se rikas mies eli siellä loistossa sitten, hänellä oli kaikki mahdollinen siellä, viinit ja laulut oli siellä pöydillä ja hän juhli siellä ja eli rikkaudessa, mutta siellä oli siellä sitten siellä portin pielessä se Lasarus siellä paisettensa kanssa, mutta hän oli ymmärtäväinen, hän pani asiansa kuntoon Jumalan kanssa ja sitten tapahtui, että kumpikin eri tyytään tällä kuoleman kautta sitten kuolemaan.
on se sitten osa, mutta nyt voi olla kyllä, että kun Jeesus tulee, niin me ei vaan muutumme silmänräpäyksessä, muutumme toisen olo muutoon, ja tämä on mahdollista, tämä jopa alkaa olemaan todennäköisesti tälle sukupolvelle, ja alkaa sitten eläntää iankaikisesti, mutta niin kuin sitten te kävi, että mikä on se sitten päämäärä siellä, tuolla Lasarus sitten elikin niin, että hänellä oli rauha Jumalan kanssa, vaikka hänellä ulkona sitten oli kaikennäköistä puutetta, ei ollut ruokaakaan, ja hän yritti niitä murusiaan siellä syödä sen rikkaan pöydältä, mutta hänellä oli sydämessään taivaassa, ja hänellä oli suhde Jumalaan kunnossa, ja sitten hän meni, kuolema tuli, ja hän meni kuoleman jälkeen, elämä ei loppunutkaan sen kuolemaan, vaan moni yrittää sitä jopa uskovaiset selittää, että helvettiä ei olekaan, koska he pelkäävät sitä, he tietävät sydämessä, että jospa se sittenkin on, ja Raamattu sanoo, että se on siellä, koska Jeesus Kristus itse siitä puhuu, ja hän, jos joku tietää, koska hän tuli Jumalan tykö, ja hän oli siinä luomisessa jo mukana, niin hän tietää varmasti, onko se vai eikö se ole, ja minkälaista sillä on, ja sitten kun tuo Lasarus kuoli, niin hän pääsikin sinne iankaikkiseen iloon, ja se jatkuu iankaikkisesti, tuo valtava ilo, siellä rakkauden ilmapiirissä, se on semmoista, mitä ei tämä, näillä lihansa silmillä voi, ei sitten vaikka näkeekin, ei voi selittää, se on jotakin yliluonnollista, mutta sitten tuo rikas mieskin kuoli, mutta hänkin sitten huomasin siellä, kun hän kuoli, että hänenkään elämänsä ei loppunut, vaan hän jatkoi elämäänsä. Ja sitten, mutta silloin hän huomasikin, että hän olikin siellä väärässä paikassa ja hän oli kovissa tuskissa ja vaimossa. Hän pyysi, että tuo Lasarus tulisi ja kastasi sormenpään veti ja jäädyttäisi hänen kieltänsä sillä kovissa tuskissa, mutta sillä vastattiin, että on juopa sillä välissä, ei voi tehdä sitä. Ja sitten hän pyysi, että Lasarus menisi hänen kotinsa sukunsa luo ja kertoisi, että eivät tulisi tähän vaimon paikkaan, mutta hän sillä oli sitten vastaus, että jos eivät te usko Moosesta ja näitä profeettia, niin eivät te usko, vaikka joku kuolleistakin nousisi, ja niitäkin on tänäkin päivänä, ja ihmiset eivät usko, koska ovat saatanan vallassa, saatana sumuttaa ihmisten silmiä tänäkin päivänä, mutta jos sinä otat vastaan Jeesuksen Kristuksen, niin se epäusko lähtee sieltä sydämestä, Jeesus Kristus tulee oikeasti sinun sydämeesi, ja sinä tiedät silloin, että se valtava ilo tulee silloin sydämeen, ja silloin tietää, että se ei ole enää luulu uskoa, ja Jumala todistaa itse meidän sydämemme kanssa, olemmeko me Jumalan lapsia, ja minne olemme matkalla, kuolema, niin kuin Paavalikin oli, että hän oli kovaa halu täältä eritä, vaikka hänellä oli valtavasti täällä, hän oli saanut parhaan koulutuksen, ja hänellä oli, mistä olisi kerskata tässä ajassakin, mutta hän peti kaikki roskana, ja näin käy semmoiselle, joka on uudis syntynyt, niin kaikki tämän maailman moska ja kaikki, niin se ihminen alkaa näkemään uudella tavalla, mitä se hyödyttää, vaikka saisi omaksi se koko maailman nämä rikkaudet, jos saisi sielullensa vahingon, ja sitä meidän tulisi välttää, ja Raamattu, että yli kaiken varjeli sydämesi, ja Jumala varjelee sen, mutta jos sinä olet ulkopuolella, Jumala vetää tänäkin päivänä kaikkialta ihmisiä tulemaan hänen tykönsä tämän välimiehen kautta, vaan tämän kautta me saadaan kokea Jumalan armo, niin, mutta pyydä hänet nyt tulemaan siellä, niin kauan sinä olet Jumalan armon ulkopuolella, jos sinä et ota tuota askelta, ei Jumala väkistä ketään pelasta, hän kutsuu tulemaan, mutta se pitää olla sitten, että niin kuin Jeesus siellä kulkuttaa sydämen ovelle, jos sinä tunnet sen, että tunnet syyllisyyttä, tunnet, että Jumala vetää sinä, kyllä mullakin ennen uskon tulla, niin minun oli vaikea kuunnella tämmöisiä hengellisiä ohjelmia, ja minun piti sulkea sitä lähteä pois, koska pyhä henki vaikutti niin, että Jumala kehotti tekemään tuon uskon ratkaisun, ja se ratkaisu pitää tehdä sitten, ja jos haluat tehdä sen, niin tahdon johdattaa sinut tähän uudissyntymiseen, ja nyt on herätyksen aika. Tämäkin kanssa on nähnyt, mitä tämä maailma ruhtina saatana on teettänyt sinun elämässä, sinun suvussasi, työpaikoilla, kaikilla. Se on ollut murha ja alussa saakka, mutta Jumala on toisenlainen suunnitelma. Hän on agape rakkaus, hän rakastaa tätä maailmaa ja on kantanut, sovittanut kaikkien synnit, mutta se pitää vaan vastaanottaa, että se jää turhaksi tämä sanaa. Ja niin, jos sinä sen hylkäät, niin ei Jumala silloin voi tehdä sitä, minkä hän on suunnitellut sinun elämääsi, että sinä pääsisit sinne hänen lapsiotensa ja taivaaseen kuoleman jälkeen. Ja niin valinta on sinun, ja niin kuin tuo rikas miekin siellä toivoo, että joku julistaisi. Nyt sinä kuulet evankeliumi kaikkialta, mutta koska kohta tulee aika, että ne ei kestä enää tätä tervettä oppia, ja sitä kaikkialta alkaa jo tulemaankin sellaisia rajoitteita, mutta nyt sinä kuulet vielä evankeliumiin. Jumala kutsuu palvelijoitten kautta sinua tulemaan hänen lapsiotensa tämän välimiehen Jeesuksen Kristuksen kautta. Vasta
vastaan nyt Jumalalle, mitä sinä vastaat, Jumala kuuntelee, mitä sinä sanot, ja älä tee vääriä valintoja, vaan anna Jumalan osoittaa, mitä hän tekee, sinun haluaa tehdä sinun elämääsi, hän on voittanut perkeleen vallan, ja hän, mutta se pitää ottaa vastaan, hän murtaa ne kaikki, ja tekee, aja ulos kaikki sen pahuuden sinun sydämestäsi, ja uudisi synnyttää sinut, silloin tulee tuo lahjavan uskaus, ja Jumalan rakkaus, agape rakkaus tulee pyhän hengen kautta meidän sydämiimme. Rukoilla nyt ja pyydä Jeesus Kristus tulemaan sydämeesi, vastaa Jumalalle nyt ja niin se teet elämäsi viisaamman päätökseen ja Jumala muuttaa sinut, uudistaa sinut. Rukoilla minun perässäni. Herra Jeesus Kristus, minä uskon mitä Raamattu sinusta sanoo. Sinä olet Jumala, Immanuel, Jumala meidän kansamme. Sinä tulit lihaksi ja kuolet minun synteeni tähden. Ja nousit taivaaseen ja sovitit kaikki minun syntini. Kiitos Herra Jeesus, että sanasi mukaan annat kaikki minun syntini anteeksi juuri nyt. Ja uunissa synnytät minut juuri nyt. Kiitos Herra Jeesus, että tästä hetkestä lähtien olet minun Herrani ja minun Jumalani. Kiitos Jeesus. Nyt minä julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä Raamattuun vedoten. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Halleluja. Nyt sinä olet Jumalan lapsia. Nyt et jos rukoilit tämä ja voit myöhemminkin rukoilla sitten ja sitten et usko miltä tuntuu, vaikka ei tuntunut nyt miltä, vaan mitä Jumalan sana sanoo ja Jumala vahvistaa vielä sen, että Roomalaiskirjan 10. luku ja 9. ja että jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Kristuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolosta herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Nyt Jumalan sana sanoo sinulle, että sinä olet Jumalan lapsi ja älä kuuntele silloin sitten todistuksesta sinä, että olisi Jumalan lapsi, koska Jumala valvoo sanansa toteutaaksensa sen. Jumala sanoo, että sinä olet hänen lapsensa ja sitten menet seurakuntaan näihin tilaisuuksiin ja sitten vapaassa suunnissa on paljon tämmöisiä, jotka sitten ovat ymmärtäneet tämän uudisyntymisen ja siellä on paljon semmoisia sitten semmoisiakin kirkkoja, joissa ei ole oikein ymmärretty ja siellä ei ole uudissyntyneitä ja harrastetaan uskollisuutta, mutta Jumala johdattaa niitä, jotka kai rukoilleen ja Jumala johdattaa sinut oikeisiin seurakuntiin ja kierrät siellä ja kerrot siellä sitten, että olet tehnyt tämmöisen uskonratkaisun, niin pääset noihin soluihin ja kaikkiin kasvamaan uskossa ja alat lukemaan Raamattua sitten, ostat semmoisen, jos ei sulla ole ja alat lukemaan uudesta testamentista sitä Johanneksen evankeliumia. Se on semmoinen uskoa vahvistava ja se on semmoinen, jota suositella vastauskoon tulleelle, se on semmoinen rakkauden kirja, missä sitten Jumala pääsee tutustumaan Jeesukseen Kristukseen ja Jumala vahvistaa sitten tuottajaan sitten, täyttää sinua pyhällä hengellä ja tulella ja sitten se ei ole sinun niin vallassa, vaan niin kuin Jeesus sanoi sille, että kukaan ei vie isän kädestä, jonka hän on, mikä isä on antanut hänelle, kukaan sitä ei vie ja että jos et sä itse luovu, niin kukaan ei vie, se on Jumala on ottanut sinua ja Jumala käsi on voimallinen viemään sinut perille saakka, taivaaseen saakka, ja saat kokea tämän, ja rukoile paljon, ja sitten todellakin soitat vaikka jollekin, josta tiedetään, joka on todellinen uskovainen, ole siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä, nyt aloin sitten rukoilla vielä kaikkiin puhuttiin. Herra, kiitos, että näet jokaisen nyt, joka tekin uskon ratkaisun, ja johdata ihmisiä kuuntelemaan kieltä. Kiitos, että sinun sanasi saa luottaa, että sinä olet voimallinen Herra. Kiitos, että monet tulevat nyt seurakuntayhteyteen, sinä johdatat heitä, jotka käy rukoilleen, Herra. Kiitos, että sinä valvot sanasi toteuttaaksesi sen, Herra. Kiitos, että täytä nyt pyhällä hengellä ja tuleilla, laske voimasi, Herra, näiden ylle, Herra. Kiitos, että kaikki ne, mitä silloin on tehnyt, ne on murrettu, ne on Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sinä olet nyt enää sydämissä, Herra. Kiitos, että vaikutat ja johdatat oikein seurakuntiin ja kaikilla tavalla. Hoidat kaikki asiat ja kiitos, että sairaan voimatkin on murrettu jokaisen kuulijan kohdalla, Herra. Kiitos, Jeesus. Ja minä saan julistaa, onko minkälaisia sairauksia tahansa, Herra. Kiitos, että sinä kannat mennä sairauteen ja sovittu mennä syntimään, Herra. Ja kaikki sairaan voimat on murrettu voima, Raamattuun vedoten Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Jeesus. Näet seurakunnan tilanteen. Ne suunnitelmat, kaikki mitä siellä on suunniteltu, Herra, kiitos, että tuo herätys ja se viimeinkin vaikuttaa, Herra, kaikkialla ja sinä puhdistat näitä kanavia niin, että niin sinun pyhä henkesi väkevästi voi niiden kautta lankata Herralle siellä kuulijoiden elämää ja suoda sen avun, mikä ikinä siellä onkin, Herra, näet nyt kaikki siellä, Herra,
kun on tämmöinenkin juhlaherran, siellä on monennäköisiä ongelmia. Kiitos, että kaikki pimeyden valta murrettu voimaan Jeesuksen Kristuksen nimessä jokaisessa kodissa, herra, ja perheissä ja kaikkialla, herra. Kiitos, että mahdollisimman moni, herra, sai kokea tuon unsyntymisen ja johdata ihmisiä, herra, kuuntelemaan näitä muitakin kanavia kaikkia. Ja herra, kiitos, että sinun työsi menee eteenpäin kaikilla tavalla, herra. Näet lähetysmaat ja kaikki, missä sinua ei vielä tunneta eikä saisi sinun nimessäsi julistakaan evankeliumia, herra. Anna sielläkin valon loistaa, herra. Anna siellä voima ja voitelu. Vastaan siellä kaikkiin pyyntöihin, herra. Vain sinun voimansa voinaan evankeliumia teinä. Ja niin kuin alkoi seurakuntakin, pyhän henki virvoittamasta vaikutuksesta meni eteenpäin, herra. Kiitos, että sielläkin kaikkialla koetaan tuo hengen väkevä vuodatus, herra. Helluntaipäivä. Kiitos, herra Jeesus, että silloin evankeliumi menee eteenpäin. Ja sinä murrat nuo vaarat saatanalliset uskonnollisuuden henket, herra. Kiitos, että sinä kirkastat tämän nimesi kaikkialle. Ennen kaikkea omaisuus kanssasi Israelin kuonnalla, herra. Anna tuon herätyksen sielläkin väkevästi mennä eteenpäin. Ja vastaan kaikkiin pyyntöihin, herra. Anna parantumisen lahjoja kaikki niitä. Siellä koetaan sitä niin kuin alkuseurakunnassa, että kaikki parannetaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, herra Jeesus. Aamen.